Huomenta. Tässäpä ollaan, on nyt lähdössä kaupunkiin, niin pitää niin valmistautua siihen, että panna tavara. Kassiotto, siellä on tärkeimmät jutut ja kylmä laukkuhan se pitää ottaa. Minä menen Leenan luona käymään, eli olemaan taas, niin sulla on Leenalle joku ystävä, niin tavataan tuolla kirjastossa sitten. No niin, pitää Miisulta vielä käydä katsomassa Miisua, niin Miisu laittaa terveisiä Leenalle sitten. Miisu on täällä, se yleensä päivystää tässä pihoa, että ei mitään. Mitä satu erikoista, niin tiellähän se Miisu on. Pitää Miisun luona vielä käydä ja sanoa, että minä nyt lähen, niin No niin, Miisu. Mitä sinä? Sulla on täällä tämmönen makkupaikka. No niin, vienkö minä Leenalle terveisiä, vienkö? No niin, minä lähden nyt Leenan luona luoksen, niin lähden. Sä oot maannut tuossa pitkään, kun oikein makkuupaikka. Niin. Joo. Vien minä terveisiä Leenalle. Niin. Miisultakki. No joo. Minäpä lähden. Niin. Hei hei. Vahtoohan tallo, ettei käärmeet tule. Miisu on kyllä hyvä vahto. Jaa, se lähti mukaan. Mukkaan lähti. Tuohon se meni istumaan. Joo. Minäpä lähden pöllyttämään sinne kaupunkiin. Miisu jääpi taloon vaihiksi. Siinäpä se on sitten. Joo. Minäpä lähden ajelemaan. Nähdäänpähän sitten. Taas tehdään sitten kaupungissa videoita. No niin, heippa. Kamera. Ei ole tavallaan luo. En mä tiedä. Joo, nyt lähdetään suuntaan. Sinne se kamera jää. No sitä aina joskus jää. Ratiokki siinä soi. Mitä tuo kattoko? No niin, siellä ollaan Arvolan kodissa Leenan kanssa ja oltiin tuossa kirjastossa käyttiin tänä aamuna ja eli 12 mentiin ja Sirkka, Leenan ystävä, tavattiin siellä ja oli mukava tapaaminen siellä. Sirkalle vaan paljon kiitoksia ja Leenakin tykkäsi mahdottoman paljon, että sai keskustella entisen ystävän kanssa, niin ei ole Sirkkaa nähnyt pitkään aikaa. Sitten minä vielä Miisu laitto terveisiä Leenalle, kiittele sinä. Tänään minä tein video Miisu lähtisi. Kiitos. Miisulle se oikein sanoi mau. Minä huastattelin ja minä sanoin, että minä lähden kaupunkiin Leenan luokse. Niin sanoin, että mene vaan. Se siinä pihalla vahtoo vaan siinä koko ajan. Niin, tässä on tuo mikki. Voit sen takapuolueta katsoa siinä välillä. Ja sitten on vielä yksi. Naapuri soitti tänä aamuna ja se oli kahtonut minun videon. Ja sanoi, että sulla kun ei ole avainta siihen kattopeltiin, eli ruuvien laittoon, niin mä että no, minä sain siihen avaimen, mutta viksu homma, kun oli soitti ja kysyi, että hänellä niitä on monenlaisia avaimia, tarjosi.
että on niitä mukavia naapuria. Ei muuta kuin kiitoksia paljon sille naapurillekin. Tässä on tämmöistä tiedottamista. Nyt on Leenan kanssa vielä käyttiin tuossa lenkillä käyttiin. No miten sulla päivä on mennyt? Ihan hyvin. Oliko mukava Sirkkaa nähdä? No oli. Joo, pitkästä aikaa. Sirkan kanssa teillä oli niitä hoitoporukkaa, oli hoidettavia yhteisiä ja hoidittanut porukkaa, niitä oli paljon aina. Sittenhän se on siellä Kuhmossa on kanssa sitten. Oli kanssa yksi hoitopaikka. Semmoista tänäpänä on tapahtunut, niin ajattelin, että tehdään nyt tämmönen juttu tässä. Nytpä ei kuule, meillä ei ole mitään syömistä. Pattuja mulla oli ja syömistä ja sitten oli tuolla kirjastossa oli meillä juomista ja mitähän meillä lie omena piirakko on. Eikö omena, mitähän se lie ollut. Jotain se oli omenasta tehty, syöttiin siellä. Syöpöteltiin, niin tässä ei nyt ole mitään, mutta ei sitä aina, vai mitä? Eikö tuossa ole vettä? Se on vettä. Onko nuo niitä nahoja itse? No tässä on tuoretta vettä. Juoppa sinäkin, niin minäkin juon vettä. Ei tullut, juottihan me siellä, ei tullut otettua minun olisi pitänyt ottaa tuota. Hörppähän vain kunnolla nyt vettä. Mutta kylmä tuuli on ulko. Minne sä nyt nousit? No oliko tämä pian vaihto? Ei, kun minä vaihdon sen äsken. Se on ihan kylmää vettä. Joo. Olisi täällä salakussa ollut minun tuomaan kottukki. Mutta minä vaihdon sen äsken tuoretta siihen. Semmoista tässä hommaa on tehty. Tässä on mutta hirveä tuuli, eikö ole? No minkälaista kunnossa ja muuten on tuuli? En tiedä, jahve. No menopa välillä aina pyörittää kunnosta ylös. Tai mitähän myös sille saadaan tehdä? Meidän Erkillä on sama homma. Lääkkeet. Sinun lääkkeet? Minun lääkkeet. Jaa. No mitä se Erkki on minun sun lähellä? No se kävi hakemassa sieltä, kun mä itse ei päässyt sinne. Jaa. Joo, joo. Se on semmoista. Opus. Nyt mikki rutissoo, putissoo. Näitä varmaan tavallaan se pysyy tuossa. Ota sä vielä hörry. Ota vai, et sä äsken ottanut kuin ihan pienet vaan. Saattaa vähän ottaa. Se kyllä se viisu vielä pallaa, niin on se viisu jännä, kun se sillä ulkona päivystää koko päivän. Päivystää ja katsoo, että mitä tapahtuu. Sitten kun ulos meni, niin se on heti perään jölökkeemässä, että minnekä se ukko meni. Ei ole ennen, pitäisi puolukota kohta, kun vaan pakkanen kävi, niin sitten pitäisi puolukota kohta. Oliko sulla mitään marjoja? Mitä? Marjoja. Nytkö? Ei ole nyt marjoja ennen. Joo, menne näin. Niin, vattuja oli, mutta me syöttiin kaikki. Ajateltiin tehdä nyt video tämmönen, tee aina syy, eikö niin? Joo, sama. No mitä sä nyt? Nyt sä jonnekin lähdet. Katon tuota yhtä muoria. Mitä muoria? Tätä. No eihän tarvitse, kun minä voin nostaa. Pääset kahtomaan. Myöhän niitä tehtiin silloin. Jäi vähän keskeneräisiksi. Pitäisi vähän vielä. Se oli semmoinen haitarihame, pitäisi tehdä siihen. Eli mikähän se limeltää? Hame. Tai jossain välissä. Onpa tässä talveni tuota. Mutta oli kyllä kylmä ulkona. Ei ole. Joo. Tämä on tässä vaeltamista ollut tosiaan.
Muoli. Mitä se on? Vähän yli 11 tuli. Juostu tässä eestakaan. Vähän on. Mutta tota ilma kylmennöi nyt hirveästi. Mm-hmm. Ei oo ennen kesäilmaa. Mattojako ne kopistelee? Mitä? Mattojako ne kopistelee? No niin, ne kopitee. Tuossa on tuo sinun teki. Mikäs tämä? Sinun se on se teki. Siinä se päivä kumpui on kolme keinoa. Eikö se pitäisi olla jo syönti? Ei, kun se on neljättä syötti. Niin se on. Täällä on tämä jänis Jussi. Antti ja se sitä. Sitä jänistä. Näitä on paljon. Niin, niitä on. Ja tuolla ulkonakin on niitä villijäniksi. Juoksen tälle. Ihan tässä touhua monenlaista. Tässä milloin minä kävin maanantaina. Tässä on tullut nyt yksi välipäivä. Että on taas liikenne. Vasta tullut vähän kylmät ilmat, kun ne maalaismarkkinat olisi laava. Kylmä ilmi. Jos lämmin ilmi, niin voitaisiin ihan myö käydä. Se on eri asia, se on lämmin. Niin. Siellähän päivä meni. Ja sitten siellä olisi tosiaan se... Mikähän se oli perjantai, että jotakin oli. Kopina käypi. Mikki ottaa kopi. Heti rupesi ottaa oksentaa. Oksettamaan? Sinua? Tuolla. Jaa. Kyllä. No niin, nyt oli semmonen video, että ei syöty nyt. Aina sitä välillä on tämmösiäkin videoita, että ei syy. Mutta ajattelin tehdä, kun kerta me nyt ollaan. Oon täällä käymässä. Niin tehdä tästä video. Tänä aamuna se katon korjaus aurinkoon kotiin vielä katolla. Että ei tää ennen tulla aurinkoon katolla. Ei varmaan tule. Mutta kai me tässä lopetellaan tämä homma nyt. Ettei muuta kuin kiitoksia vaan. Sano sinäkin kiitoksia katsojille. Kiitoksia kaikille katsojille. No niin. Ja myöpä lopetellaan ja huomenna tullaan tämä. Huomenta. Mitä tuossa sitten on? Tässä ei ole mitään roskia. No niin, heippa, sano sinäkin. Heippa. Moi moi.